Terve. Moro moro. Ytösen kanssa ollaan lähdetty kuvailemaan tällaista vanhaa työväen taloa. Voipi olla seurojen talokin. Lähdetään katsomaan. Tällä puolella hirsi pinnalla vielä. Toinen puoli oli paneloitu. Pikkasen meinaa vettä vihmo ollaan Päijät-Hämeen puolella. Siinä on hyvät sävyt kyllä seinässä. On. No, peltikatto on laitettu suojaamaan onneksi. Joo. Mitäs täällä alla? Kuivan näköistä. Oh. Sen verran hyvä tuuletustila. Joo. Se on kyllä aika iso toi tila alla. Oh. Sitten kun ei meinaa saada koko rakennusta vaan niin. Kuvaa tällä. Tässä laaja kulma on. Ulttiliitoksi. On tuettu, ettei pääse pullahtaa toiseen. Tästä saa koko rakennus. Se iso rakennus. Taitaa olla pääsisäänkäynti, olisiko tämä? No joo. Tämä on ruvennut sammaloitua jo. Oh. Jonkun verran linnutkin tehnyt tuhoa sylentä. Tikka käynyt sieltä kittää. Katsotaan, päästäänkö ylös. Niin. Ei ole vielä oikein hyttysetkään herännyt. Kyllä mun kimpus. Onko? Joo. Ei ole päässyt videolla niistä valittamaan. Niin. Tää on siis näköjään lautaseinä täällä. Joo. Rappuset on vähän maatunut. On joo. Siinä näkyy näköjään kulmissa noin. Mä unohdin muuten. Perästä pilari. Joo, mä unohdin taskulampu ottaa, että siellä ei näe mitään, niin pidät sä tätä. Mä otan kanssa. Joo. Sähän voit mennä jo tuohon vähän sisäpuolelle. Joo, mä laitan valon päälle. Katsotaan, mitä siellä on. Jonkun verran joutuu jumppaa ylös itteensä. No pönttöuuni on ainakin. Siitäkin on joku särkenyt luuku. Harmi. Jonkun verran jotain vanhaa tapetta. Leveätä lista. Kolmella sulakkeella. Löysit lampu. Joo, yhden. Toinen oli hukussa. Juu. Kolmella sulakkeella vaan. Oliko niissä mitään? Jotainhan niissä lukee.
päärele ja päävaroke. Valo. Jonkun verran on ollut jotain tapetta, mutta nekin on revitty pois. Siinä näkyykin jo hirsisee. Joo, ja se vanha katkaisijakin. Joo. Näytit sä pönttöuunia? Joo, pönttöuunin näytin. Sitten on joku rikkonut mulla. Katkasin tän vielä. Se on ollut lastoillakin. Jännä, katson tätä hirren värivää, kun se on niinku tolleen auringon polttoma. Että niin on, joo. Onko jostain... Niin onko ne vaihdettu jossain? Käytetty ja niin. Kasattu. Melko vanha toi pöytä. Oh. Ja nää penkit kans. Nää jo. Joo. Korkea tila. Siinä on vanha valasi. Peiliovi. Joo. Oikeastaan mennään salin puolelle. Joo. Täällä taitaa nähdä ilman valoakin. Joo. Melko suuri. Esiintymislava on takana ja tänne on kerätty nämä penkkirivist. Katos, pitää näyttää kohta. Oikeastaan mielenkiintoisia juttuja jätetään sitten tämän videon loppuun, mutta ei kerrota siitä, että mikä se on. Niinpä. Airami on menty ryttään. Se oli se suojeluskuntatalo, siellähän oli kans näyttämä. Joo, oli. Ja täällä on tää sisäänkäynti ollut ilmeisesti. Ja siinä on lippuluukku. Aa. Luulisin näin. On se kyllä, joo. Esityksen lippu. Tää käydä tuolla stageillä. Joo. Onko oikeesti lämmitetty vaan tuolla kultaliekkityyppisellä? Moro! Moro! Mitäs esität? Ei oo. Ei oo, verhot on lähtenyt. On täältä tanko on vielä. Ja täällä on tää
Onko tämä joku kuiskaajan koppi vai mikä tämä on tämä lattias? Se... Siitä on saatu vinkit annettua, että miten jatketaan. Juu. No siellä on sentään verran. Ikkunassa, joo. Ne on kiertänyt näköjään tässä katossa nämä verhot. Joo, se on varmaan, että saatu joku tausta. Ja täällä on joku luukku kans. Joo. Kellari. No niin. Mennään myöhemmin. Mennään myöhemmin, joo. Tää vähän natisee kyllä. Toivottavasti ei käy perus hytössä. Hytönen on maissa. Mm. Niin, tosiaan mietittiin sitten yläkertaa. Katsotaan, että löytyisikö se. Katsotaan, miten sinne mennään. Vai mennäänkö ollenkaan? Niin. Täällä on saanut ruokaa tehdä sitten. Siinä on muuten ollut joskus välisein. Niin, niin onkin muuten katosta näkee. Joo. Kato vaan, tää on maalattu lattia ja se ei ole. Joo, ja sit sä pähkäilit näistä numeroista, että joo. Olisi ollut naulakot. Niin, en mä muuta selitystä oikein keksi, kun on tolleen merkattu lattia. Siinä on kyllä ollut joku naulakko. Narikka on saanut takit. Kato, onko siihen saanut jättää jotain avaimia tuohon ylös, kun siinäkin on numeroitu. En ties. Mutta tässä nurkassa on kyllä portaikko tuonne ylös sitten. Eikä se auta kun käy katsomaan. Eikä se auta kun mennä. Aika jyrkkä on kyllä. Perus. Niin. Mä pistän vähän taustalle valoa. Joo, tää menee melkein enemmän pikatusta. Onko siinä mitään tasannetta? On, tää on aika hieno. Hieno rakenne. Vaan kylmä tila. Juu. Täällä on joku uuniluukku ja peiliovi. Ei oikein muuta. Siis vanhoja lehtiä jonkun verran. Löydettäisikö jostain niistä joku päivä vielä? No siinä on joku viihdelehti. Apu. Just on lähtenyt toi. Tuossa on joku seura tuossa lipussa. Vilkas. Joo, sulla on. Sä oot paremmin katsottu. Kasi neli. Okei. Hieno kyllä tää rakenne. Oo. Siellä on päreetkin alla. Oo.
Se on ihan hyvä kyllä, että se on pellitetty. Niin säilyy vielä muutama vuoden. Kyllä. Aketia, onko tässä muuta näytettävää? Tuleeko sulla mieleen? No ei tässä ylhäällä oikein tullut muuta olevan. Nyt on vaan toi hauskin osuus mennä noin portaat alas. Alas pääsee. Mennäänkö, mennäänkö nopeasti? Vauhti voi olla eri. Reppu laahaa perässä. Ei tullut hytönenkään vauhilla. Ei, reppu jarrusta. Okei, mennään se viimeinen paikka näyttää sitten. Siinä on päässyt esiintymislavalta niinku ulos. Niin. Silleen mennä salaa, ettei joo, fanit hyökkää kimppuun. Toisaalta tuntuu vähän jännältä, että jos tuolla on esiintymislava, niin miksi täällä on kalterit? Niinpä. Tässä vähän pohdiskeltiin, että onko tää tyrmä ollut sitten kumminkin. Minkä ihmeen takia siinä olisi kalterit? Ja sit sä bongasit täältä nurkasta. Joo, tosta. Tommosen, olisiko se pytty? Entä vitti, ei paljon käsin auki. Mut hyvin todennäköisesti, että se on pytty. Niin. Et voiko tää olla tyrmä ollut? Mä koitan tota videon siihen info tekstiosuuteen löytää tota historiatietoja tästä. Joo, se olisi kyllä hieno. Niin kannattaa sieltä katsoa sitten. Kyllä tässä jotain mystistä on. On, on. Ja täällä on nämä rappuset, jotka johti sinne esiintymislavalle. Joo. Ja oliko tossa? Toi on se kuiskaaja. Niin, se on tossa. Joo. Hei, tää ovihan pitää. Kato mikä siinä on. Oho. Onhan tää nyt ollut. Hei. On tää kyllä ollut. Ei vitsi. Ei muuta kuin tyrmää. Joo, ja kato, onhan tässä kunnon salpa. Tuplalukoilla on. Juu. Tosi mielenkiintoinen. Oh. Ei ole tullut ennen vastaan. Ei. Päästiin vähän tyrmääkin. No joo. Se video taisi olla siinä ja nähdään taas seuraavalla kerralla. Juu, moro moro. Morjes morjes.